Tämänkertainen retki suuntautuu Kauhaneva Pohjankankaan kansallispuistoon. Ja nyt tässä retken aluksi käyn ilman rinkkaa kiertämässä ton Katikan kanjonin kierroksen, joka on oma paikkansa täällä. Ja sitten se toinen osuus sitä kansallispuistosta on sitten tuolla vähän toisessa suuntaan, mihin sitten autolla täytyy siirtyä. Mutta aloitetaan nyt retki tästä Katikan kanjonin kierroksesta ja käydään siellä kiertämässä ilman rinkkaa tuo vajaa pari kilometriä. Tervetuloa uuden videon pariin. Kauhaneva Pohjankankaan kansallispuistosta olen kuullut puhuttava jopa Suomen kauneimpana kansallispuistona, että ihan mielenkiinnolla odotan tätä retkeä tänne kansallispuistoon. Kupia on paljon nähnyt ja sillä lailla ja tämähän on periaatteessa niin kuin päiväretki kohde, mutta mulla on tarkoitus nyt täällä yksi yö viettää sitten tuolla Salomaan leiripaikalla. Katikan kanjonin jyrkät rinteet juontavat juurensa viimeisimmän jäätiköitymisen loppuvaiheille noin 10 000 vuoden taakse. Katikan kanjoni on osa Hyypänjoki-laaksoa, joka on syntynyt noin 3 kilometriä leveään kallioruhjen laaksoon. Pistää puhaltamaan naposta. Ympäröivää maastoa syvempi laakso on suojannut pinnanmuotoja jäätikön kuluttavalta vaikutukselta ja alueelta voidaankin tunnistaa myös vanhempi harjujakso. Vesi on uurtanut hiekasta ja sorasta koostuvia kanjoneita monin paikoin lähes kohtisuoraan ruhjevyöhykkeeseen nähden. On tämä kyllä ihan hieno paikka tämä Katikan kanjoni täällä, mutta ei sitä tämmönen tasamaan tallaaja osaa oikein kameralle välittää, että kuin hieno tämä on. Mukava ilman kiirettä täällä kulkien menemään. Kyllähän tämä on aivan niin kuin satukirjasta tämä paikka täällä. Esimerkiksi 3 tuulen lakki nousee noin 18 metriä hyvin jyrkästi suoraan kanjonin pohjalta. Syvissä kanjoneissa mutkittelee puroja.
No niin, Katikan kanjoni on nähty ja vaikkei lenkki ollut kuin parisen kilometriä, niin 1,5 tuntia suurin piirtein meni aika. Että oli kyllä upea paikka kerta kaikkiaan. Ois voinut olla vaikka vähän vielä kauemminkin. Että siellä vois kyllä ihan pällistellä menemään vaan. Ei sitä hankala sanoiksi pukea. Uskomaton paikka kyllä. Nyt tästä sitten kävelen tuohon autolle ja ajelen sitten sinne toiseen paikkaan. Ja siellä sitten mennään siihen Kauhalammin Keidassuo-alueeseen tutustuin. Sinne telttailualueelle leiri sitten laittaa pystyyn. Riippumatto tai tarpi alla. Katsotaan kummassa ollaan yötä tällä kertaa. Minkälaisia mestoja sieltä löytyy. Mäpäs kokkeilen laittaa tarpin tähän näin. Se on aika pitkä tuo väli vaan tossa, mutta kyllä mä uskoisin, että mulla naru riittää siihen, että mä saan tarpi asemoitua siihen. Ja sitten, että jos nukkus tuossa maassa taas vaan tarpi alle, että ei laittaisi riipparia ollenkaan. Siinä olisi taas leiri pystyssä tälle päivälle. Tarpi alla siellä nupoi. Ihan ok maisemat on leiristä tonne suolle. Ei pöllönpää. Nyt lähtee laittaa päivällistä tuohon odan nurkille. Tai täällä on muitakin yötä. Mä taidankin laittaa ehkä tässä leirissä. On kyllä hyvä leiripaikka taas. Ei parempaa ole toivo. No niin, hernekeitot pisti sieltä lämpenimmän. Savulihaa hernekeitto tuosta päivälliseksi. Saapa nähdäkö tarpialla nuku ilman mitään hyttyssuojaa. Mitä hytty sieltä se jonkun verrankin pyörii. Kuin pahkuroilla aamusta on. Mielenkiinnolla. Kyllä katso, että mitähän tuosta nukkumista tulee. Mahtaa olla viimeinen tarpi alla nukuttu yö niin ennen syksyä. Kunhan saa syötyä, niin, tarkoitus lähteä kiertämään sitten tuo Kauhalammin kierros tuosta. Olisiko se 3 kilometriä tai jotain semmoista. Ilta-auringon laskua sinne vähän kattelemaan ja kuvailee. Semmonen haave olisi, että aamuauringon noustessa niin uudestaan lähtisi kiertää se, mutta tällä hetkellä näyttää, että on pilvinen sää aamulla. Katsotaan, laitanko aamulla aikaisin kello soimaan sitä varten. Kuuma tämä keitto vielä. Kyllä tuolla on vaan tuolla spriikeittimellä mukava keitellä. Se ei tuo isompaa ääntä pian, mitä se nyt tuossa liekin lepautus vähän kuuluu. Niin voi kuunnella sitten näitä luonnon ääniä eikä sitä hirveätä kaasukeittimen kohinaa. On se kyllä mukavaa.
penkkikin laitettu, niin ei silloin hättäisi. Nautitaan kesäillasta. On nätti. Todella nättiä tässä istuskella. Nätti ilta tuli, ai että. Sorsaimo poikuilee siinä. Onhan tämä nyt aika nätin näköistä. On mukava täällä olla kesäiltana kuunnella käkikukku ja muutkin linnut lauleskella. Tuulikin loppu käytännössä kokonaan. Ei täällä tule yhtään. On hienoa, on. Ei tätä ole kiire yhtään mihinkään. Täällä kun tämmöisenä alkukesäiltana kävelee, niin on kyllä helppo allekirjoittaa se, että tämä on yksi Suomen kauneimpia kansallispuistoja. Nyt se ilta viileni sen verran, että sai laittaa kevyt untsikan päälle. Onneksi otin matkaan tänne. Kello taitaa lähentyä 10 varmaan. Ihan tarkkaan tiedä. Tuolla suolaidassa on tuo kota ja
leiripaikka ja siellä on mun tarppikin, mutta ei ihan satu silmään sitä tuolta. Sen verran se jää tonne piiloon kuitenkin ja maastoutuu tonne, ettei sitä aivan näe. Mä luulen, että mä tuun aamuyöstä tänne uudestaan auringon nousua katsomaan. En ehkä lähde välttämättä sit koko kierrosta kiertämään, mutta lähden tästä päin tonne. Katsotaan. Nätisti näkyy tää auringonlasku tää tarpi allekin. Ihan hyvän leiripaikan sain tää. Tuosta pystyy ihailemaan auringonlaskua. Mutta nyt mä lähden makkaran paistoon silti. Ei muuttakaan hyvää yötä. Huomenta. Kello on vähän 4 jälkeen. Otin aamupalakamppeet mukaan ja lähdin kävelen tuonne missä illallakin oli, niin tuonne Keidassuolle ja siellä on se yksi pöytäryhmä, niin mä menen sinne aamupalalle ja kuvailee ja kattelee auringon nousua. Mulla oli kello 4 soimassa, mutta mä heräsin jo paljon ennen ensimmäisen kerran, kun rupesi käet kukkumaan ja linnut laulamaan tosiaan. Tää hiljoksin puhuhko kuuluu niin hyvin tuohon leiriin puhe täältä. Sillä porukka nukkuu, se aika paljon väkiä. Ei häiriistä. Kauniin näköinen aamu tulossa. On kyllä mahdottoman kaunis aamu. Kyllä vain kannatti herätä ajoissa. Laitan tuossa aamukahvivedet tulille. Aamupalalle alkaa kohta. Tuossa yksi lintukuvaajakin tässä. On kyllä mukava tämmöisessä paikassa aamukahvit nauttia ja aamupalat. Oli kyllä oikea ratkaisu tulla tänne.
toinen kuksallinen vielä kahvia ja jatkaa sitten vähän tonne eteenpäin vielä. Täällä Nummikankalla näkyy oleva lintutorni, niin käydäänpä siellä vielä kurkkaamassa. Siitä tulee kilometrin mutka, mutta ei se mitään hättäkään. Ei kiire mihinkään. Aurinko meni pilveen, mutta eipä tuo niin haittaa. Kauhaneva Pohjankankaan kansallispuisto on nyt nähty ja minä sain täältä sen mitä tulin hakemaan. Oli alkuun suunnitelma, että tuun tänne ilta-aikaan ja pääsen ilta-auringon aikaan kiertämään tämän reitin tästä. Ja sama sitten aamulla, aamuauringon noustessa. Toki tänään se aurinko meni aika äkkiä pilveen sitten, mutta onneksi tuli lähettyä silloin heti 4 jälkeen, kun se aurinko vielä näkyy tuolla ja aamupala nautittua tuolla reitin varrella ja sai siitä sen mitä siitä ehti näkymään. Suon elämä on ollut aika vilkasta tänä aamuna tässä ja vaikka nyt vähän rauhoittukin auringon mentyä pilveen, mutta on ollut kyllä ihan mukava nauttia tästä luonnon äänistä ja luonnon rauhasta täällä ihan yksinään. Kiitoksia videon katselemisesta ja mikäli tykkäsit, niin painahan peukkua ja pistä kanava tilaukseen, mikäli et ole vielä kanavan tilaaja. Ei muuta kuin nähdään seuraavilla videoilla. Kiitoksia ja näkemiin. Eväspussi jäi.